jos voisi aluksi kysyä, että kuinka yleisiä nämä yhteistyöymmärryspöytäkirjat on, että kuinka monen vieraanvaltion kanssa on sellainen allekirjoitettu puolustusvoimien toimesta? Näitä on yli 20. Yli 20. Joo, eli nämä on tavallaan tämmöisiä, niin kuin siinä sanotaan, on niin tämmöisiä hallintojärjestelyjä ja niin kuin puitejärjestelyjä, jonka tarkoitus on tosiaan niin luoda joku semmoinen kehys niin kuin keskusteluille, ja näitä on tosiaan 22 tarkkaan ottaen tehty tähän asti, ja tämä on niin kuin nyt tavallaan 23, ja tätähän on tietysti pitkään tehty, että tämä on niin kuin vuodesta 2006 oikeastaan niin näitä keskusteluja käyty, että siinä mielessä niin tämmöinen tämän tavan mukainen ja hallinnolla niin kuin tyypillinen järjestely. Joo, selvä. Sitten 2006 vuodesta asti olette valmistellut sitä. Joo, tai oikein sanotaan näin, että keskustelut on ikään kuin ollut käynnissä, ja nyt tietysti niin, sitten niissä kestää, sehän ei ole tietysti ollut tavallaan varmastikaan, niin en ole tietysti itse joka vaiheeseen osallistunut, mutta aktiivista sillä tavalla, että sitä olisi mutta tavallaan keskustelut siitä, että semmoinen tehdään, niin on ollut pitkään käynnissä. Okei. Sitten mä voisin kysyä, että nyt kun tähän ryhdyttiin valmistelemaan tätä, niin otettiinko siinä yhtään huomioon sitä, että Saudi-Arabia on just pari kuukautta sitten aloittanut hyökkäykset tuonne Jemeniin? Ilman YK-mandaattia voisin lisätä, ja sen, että YK mukaan tässä hyökkäyksestä on niin 20 miljoonaa ihmistä, eli 80% Jemenin väestöstä, niin kärsii akuuttia humanitaarista kriisiä siellä. Joo, niin kun, tässähän on sellainen tilanne, nythän tämä sopimushan ei koske mitään, jos puhutaan kaupasta tai vientisopimuksista tai sellaisesta, niin tähän ei koske mitään niin kuin yksittäistä tapausta, vaan sen kysymys on siinä, että sitten jos mitään tällaista kaupallista toimintaa tai vientiyhteistyötä tai muuta tehtäisiin, niin se sitten käsitellään niin kuin aina tapauskohtaisesti tilanteen ja olosuhteiden valossa erikseen, että siinä mielessä niin mikään tavallaan myös niin kuin tämän sopimuksen mukaan, niin mikään ei tavallaan Suomen kansallisia ja kansainvälisiä niin kuin velvoitteita ja lainsäädäntöä siinä mielessä ohita, että tämä on nimenomaan niin kuin hallinnollinen järjestely, joka ei vaikuta tavallaan Suomen lainsäädäntöön tai myös vientivalvontalainsäädäntöön siinä mielessä millään tavalla. Eli siinä mielessä ei aiheuta tavallaan sen kaltaisia velvoitteita, joita me ei voitaisiin joka kerta sitten tilanteen mukaan arvioida. Et jos tehtäisiin jotain yhteistyösopimuksia tai muita tai toimenpiteitä tämän pohjalta, niin tehdään sitten aina tapauskohtaisesti, ja siihenhän sitten liittyy sen kokonaisuuden arviointi myös. Eli käytännössä tässä ei ole sovittu mitään, että minkälaisia aseita vietäisiin? Ei suinkaan. Joo. Eli sitten jos vaikka Saudi-Arabialle myytäisiin jotain aseita, niin tässä ei ole otettu huomioon siitä, että tultaisiko niitä aseita käyttämään esimerkiksi Bahrainissa kukistamaan demokratiavaatimuksia, kun Saudi-Arabia on lähettänyt Bahrainiin yli 1000 sotilasta. Se kattaa tietysti siis sen, ja se sanookin sen suoraan siinä itse sopimuksessa sen asian, että kansallinen niin kuin lainsäädäntö ja tavallaan arviointi esimerkiksi tämmöisistä kaupoista, jos näistä puhutaan, niin tehtäisiin silloin tapauskohtaisesti, ja siinähän sitten Suomi noudattaa, niin kuin hyvin tiedät varmasti, niin EUn tämän yhteisen kannan näitä arviointikriteereitä, ja sillä tavalla, että nimenomaan tällä kaupalla tai tällä sopimuksella ei minkälaisia kauppoja tai yksittäisiä vientejä olla tekemässä. Että se tavallaan vaan mahdollistaa sen keskusteluyhteyden niin tämän alan asioista, mutta sen ei tarvitse liittyä millään tavalla mihinkään yksittäiseen kauppaan. Okei, no mä voisin jatkaa tuosta, että kun sanot, että sitten noudatetaan EUn normeja ja niin poispäin, niin esim. Ranska, vaikka EU oli asettanut asevientikiellon Syyriaan, niin Ranskan presidentti just vastikään myönsi, että Ranska oli EUn niin kuin kriteerien vastaisesti vienyt sinne aseita niille kapinallisille, joihin kuuluu muun muassa Al-Qaida ja ISIS, näihin Syyrian hallitusta vastaan taistelujärjestöihin. Ranska oli aseistanut heitä vastaan EUn direktiiveitä, mutta Suomi toimisi kuitenkin toisin.
että noudatettaisiin näitä pelisääntöjä? No siis ensinnäkin, silloin siis se on ihan päivänselvä asia, että jos on voimassa siis YK tai EUn siis asevientikieltoja tai pakotteita, rajoitteita, niin sehän on ehdoton este siis viennille. Nythän Saudi-Arabian osalta tällaisia pakotteita tai rajoitteita ei ole. Me tiedetään tietysti, että on maailmassa paljon maita, joihin sellaisia on, mutta se on joka tapauksessa sittenhän kaikki päätökset, mitä tehdään, niin nehän on siis kansallisia päätöksiä, että nehän on tämmöiset kriteerit EU, jolla arvioidaan. Eli se, mitä toinen EU-maa tekee myös niin päin, että päättää viedä, niin me tehdään jokainen näistä päätöksistä kansallisesti kuitenkin. Että se on niin kuin ihan selvä asia. Kyse on vain siitä, että me on sovittu, että meillä on sitovat kriteerit, mitä varten pitää arvioida, ja sitten jokainen maa tulee niistä vetää omat johtopäätöksensä viime kädessä sen luvan myöntämisen osalta. Joo. Vielä yksi kysymys olisi, niin 2013 kesällä EUn parlamentti suoritti tutkimuksen, missä selvitettiin, että Saudi-Arabia yhdessä Katarin kanssa, niin Saudi-Arabia on erilaisten salafi-jihadististen ryhmien, eli Al-Qaidan ja sun muiden samankaltaisten kapinallisryhmien maailmanlaajuisesti suurin aseistaja. Ja nyt esimerkiksi Syyriassakin on tullut aika hyvin tietoon, että Saudi-Arabia ja Turkki, Jordanian kautta Katar ja näin, niin on lähettänyt aika reilusti aseita hyvin kyseenalaisille ryhmille siellä. Niin oletteko te yhtään huolissaan, että Suomen puolustusvoimat nyt osallistuisi jotenkin välikäsien kautta Al-Qaidan aseistamiseen? Siis se on ihan niin kuin selvä asia, että jokaisessa viennissä, jos sellaisia tulisi, niin nämä kysymykset siitä, ne on aivan keskeisiä asioita siis viennin valvonnassa yleensä, että mikä on se tuotteiden loppukäyttö, mihin se on päätymässä, miten sitä käytetään, ja viittasin nyt noihin arviointikriteereihin, ja yksi riski, joka on tämä diversio, eli päätyminen muuhun kuin vietyn käyttötarkoitukseen, niin on joka tapauksessa esillä. Eihän meillä ole, siis jos tällaisia kauppoja olisi Saudi-Arabia tai mikä muu maa tahansa, niin silloinhan tietenkin me edellytetään sitoumus siihen, että loppukäyttäjätodistusta ja sitoumus siihen, että niitä ei viedä yhtään mihinkään edelleen ilman Suomen hallituksen lupaa silloin, kun tämmöisistä todella kokonaisista tuotteista, joita ollaan viemässä sinne. Että siinä mielessä niin tämä ei poikkea kyllä millään tavalla niin kuin muistakaan tilanteista, että se on aivan päivänselvää, että nämä asiat arvioidaan näissä tapauksissa aina uudestaan. Selvä. Hei, kiitti oikein paljon. Kiitos teille. Kiitos ajasta. Kiitos. Kiitos Kiva. paljon. Hei.